Vaikka kalenterivuotta on vielä toista kuukautta jäljellä, kirkkovuodessa aletaan elää lopun alkua. Tänään evankelis-luterilaisissa kirkoissa vietetään valvomisen sunnuntaita. Se ajoittuu kirkkovuoden toiseksi viimeiseksi sunnuntaiksi. Päivän teema on valvokaa. Luen päivän johdantosanat. Valvomisen sunnuntai on kirkkovuoden viimeistä edellinen sunnuntai. Tämän sunnuntain sanoma korostaa hengellistä valvomista ja Kristuksen paluun odotusta. Väsymisen ja välinpitämättömyyden vaara on suuri. Ihminen kotiutuu helposti tähän maailmaan ja unohtaa, ettei hän elä täällä pysyvästi. Kristityn tulisi olla joka hetki valmis lähtemään tästä elämästä. Valvominen ei kuitenkaan ole voimia kuluttavaa jännitystä, vaan turvallista luottamusta siihen, että Jumala vie meissä aloittamansa hyvän työn päätökseen. Jumalan lupauksen mukaisesti kristityt odottavat uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus vallitsee. Valvomisen sunnuntain saarnateksti on evankeliumista Matteuksen mukaan. Jeesus puhui tämän vertauksen. Silloin taivasten valtakunta on oleva tällainen. Oli 10 morsiusneitoa, jotka ottivat lamppunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmää ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lamppunsa, mutta eivät varanneet mukaansa öljyä. Viisaat sitä vastoin ottivat lampun lisäksi mukaansa öljyastian. Kun sulhanen viipyi, heitä kaikkia alkoi väsyttää ja he nukahtivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto. Ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki morsiusneidot heräsivät ja panivat lamppunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille vähän öljyä, meidän lamppumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme me voi, ei se riitä meille kaikille. Menkää ostamaan kauppiailta. Mutta kun he olivat ostamassa öljyä, sulhanen tuli. Ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häätaloon ja ovi suljettiin. Jonkin ajan kuluttua toisetkin saapuivat sinne ja huusivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi, totisesti, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä päivää, ettekä hetkeä. Jeesus vertaa taivasten valtakuntaa jälleen häihin. Hääpidot kuvaavat iankaikkista elämää ja häiden odottaminen maallista elämää. Valmistautuminen sulhasen saapumiseen, hänen odottaminen kuvastaa kristityn elämää. Uskon kautta Jeesukseen ihminen saa syntinsä anteeksi ilman tekoja puhtaasta armosta Kristuksen työn tähden. Palaaminen päivittäin tähän lupauksen sanaan on ristin luo saapumista, katseen nostamista Jeesukseen Kristukseen, armahtajaan, häneen, joka on tehnyt kaiken sinun ja minun syntien ja syyllisyyden sovittamiseksi. Ainoa asia, joka merkitsee tässä ajassa jotain iankaikkisuuden kannalta, on se, mikä on suhteesi Jeesukseen. Vain hänen kauttaan me pääsemme iankaikkiseen elämään uskon kautta. Tässä suhteessa kristitty katsoo elämää, niin kuin vanhastaan sanotaan, iankaikkisuuden näkökulmasta käsin. Maalliset asiat asettuvat suhteisiinsa, kun kaikki
kaiken mittana on iankaikkinen elämä taivaassa. Kärsimme paljon, joudumme kohtaamaan kipua ja surua, kuolemaa. Mutta mitä tämä kaikki on verrattuna siihen iankaikkisen elämän iloon, rauhaan ja vapauteen, jotka Jumala meille Jeesuksen tähden antaa. Paavali kirjoittaa iankaikkisuuden ja ajallisen elämän välisestä suhteesta. Kaiken tämän, mikä oli minulle voittoa, olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Pidän todella sitä kaikkia pelkkänä tappiona, sillä Herrani Kristuksen Jeesuksen tunteminen on minulle arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken, olen heittänyt kaiken roskana pois, jotta voittaisin omakseni Kristuksen ja jotta kävisi ilmi, että kuulun hänelle. Näin minulla ei enää ole mitään omaa, lain noudattamiseen perustuvaa vanhurskautta, vaan se vanhurskaus, jonka perustana on usko Kristukseen ja jonka Jumala antaa sille, joka uskoo. Minä tahdon tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja tulla hänen kaltaisekseen osallistumalla hänen kärsimyksiinsä ja kuolemaansa. On ymmärrettävää, että sulhasta odottaessa morsiusneidolle tuli väsy. Meitä koetellaan tässä ajassa eri tavoin ja usein me emme yksin jaksakaan. Tarvitsemme usein lähimmäistä vierellemme, mutta ennen kaikkea me tarvitsemme Jeesuksen Kristuksen vierellemme. Ja hän tulee sanassaan meidän luoksemme. Etsi sanasta armollista Kristusta, joka antaa sinulle sinun syntisi anteeksi. Vaikka sinusta tuntuisi miltä, vaikka minkälaisissa elämän melskeissä olisit, odota Jeesusta. Hän saapuu pelastajanasi. Ja kun hän saapuu sinun luoksesi, saat lahjaksi iankaikkisen elämän taivaan kodissa.